Sellain siitä nyt tuli vähäksi aikaa. Eli siellä on ihan alimmaisena 2,5 tuumanen 320 giganen Western Digitalin Blue. Sitten siinä on 2 kappaletta terasia levyjä. Ja sitten siinä on 5 kappaletta 500 gigasia levyjä. Jotka on löyty Raidi vitoseen. Ja nuo teraset levyt, niin ne on ihan testimielessä, ne on Raidi nollana. Elikkä siellä on 2 kappaletta. Tällä hetkellä 2 kappaletta noin 2 teran osioita. Ja sit meidän sassikortista lähtee tollanen hilpeä sinivalkoinen johto. Ja se menee tonne etumaskin taakse, etumaskin takana välkkyy tollanen sininen ledilöinen. Sellaista. Sit lyö pellit siitä kiinni ja sit aletaan pungertaa sitä tonne kaappiin. Sellainen projekti. Katsotaan missä vaiheessa rikastuu sen verran, että on varaa päivittää tonne joko kaikki levyt 2 terasiksi. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 levyä. Tai vaihtoehtoisesti 3 tai 4 levyä. Niin 4 terasiksi. Tai 5 levyä 4 terasiksi. 4 levyä varmaan sillä on optimi. Tosin siihen vaaditaan vähän vajaa 500 € rahaa. Niin. Sellainen. Sitten voitaisiin vähän ehkä katsella, mitä tonne nassiin on asennettu. Mutta nyt minä lyön tuohon kylkipellin kiinni. Eli, mitä me nyt kerrotaan tästä meidän nassista? System Info. Siellä on 8 gigaa muistia, Intel G3258 Pena. Levyinä. Siellä on vähän sekalainen seurakunta. Siellä on yksi Samsungi, yksi Seagate. Ja loput on Western Digitalia. Ja tällä hetkellä meillä on levy ja smarttitiedot kunnossa. Eli siellä aikaisemmin oli tuon Samsungin paikalla, niin oli Western Digitalin Blue-sarjalainen, mutta se ilmoitti patch-sektoreita. Niin tuli sitten vaihettua se tuohon. Tuli itse asiassa testattua, että miten se tapahtuu. Raidi managementti, eli meillä on yksi pakka, sitten on toinen pakka. Ja sitten tänne päästään määrittämään käyttäjiä. Kuten huomataan, niin toinen käyttäjä on sellaisessa käyttäjäryhmässä kuin VBoxer Useri. Ja sitten täällä on erinäköisiä grouppeja. Voidaan määrittää ryhmään, voidaan ryhmälle määrittää oikeuksia. Eli ihan perushuttua. Sitten meillä on erinäköisiä palveluita. Meillä on DLNA. Elikkä tänne pystyy vetämään musiikkia, videota, niin poispäin. Ja sit se striimaa ne meille tonne interwebbiin, tai siis lähiverkkoon. Sitten on Network File System, tää on joku mysteeri optioita. Sit on iTunesi. Tulostinpalvelinta, eli tänne voisi määrätä tulostimia. R-synkki, eli synkkausta.
Sitten meillä on shelliboksi, eli tällä ei tarvitsisi ottaa pääteyhteydellä tähän purkkiin, eli pystyisi niin kuin ajamaan terminaali. Sitten meillä on perus sampasetit, sampajaot, SSH laitettu päälle, TFTP, sitten meillä olisi USB backup, eli tuohon vehkeeseen kun iskee USB-tikun kiinni tai levyyn, niin pystytään määrittämään, että kopioidaanko USB-tikulta jonnekin vai tästä laitteesta sinne USB-tikulle. Sitten meillä on webdavi, eli pystytään selaimella, paitsi että meillä on webdav pois päältä. Muistetaan muuttaa asetukset. Path Gateway. Sitten tänne pystyy siihen. Tänne pystyisin määrittämään sitten. Tässä tapauksessa tänne pystyy oppimaan kuvia. Itse asiassa muutetaanpas tuo upload folderi vähän toiseksi. Siitä jos tänne haluaisi lisää näitä laajennuksia, niin täältä vaan pluginin alta etsien. Tai sitten täältä voisi laittaa lisää settejä. Plexi tulee ehkä todennäköisesti jossain vaiheessa asennettua. Ehkä. Ja sitten tämä ehkä tämä tavallaan hauskin setti, mikä täältä löytyy. Raapastaan tosta nyt vaikka tollanen käyntiin. Tosta raapastaan tollanen käyntiin. Noin. Ja nyt minä voin tuon IP-osoitteen näyttää, koska väärä käyttäjä. Eli meillä kaksi virtuaaliboksia juoksee ja toinen on sellaisessa osoitteessa kuin 9001. Eli tässä on meidän Linux-purkki. Tässä on meidän toinen portilo. Meillä on Winde, bla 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 bla. Tämä meidän verkossani näkee muutaman koneen. Elikkä täällä näkyy kaksi kappaletta settejä. Windows-verkon puolelta pitäisi näkyä. Muutamakin kohde. Mutta ei välttämättä näy. Itse asiassa niin, tässä ei ole
Tuo Windows-puolella setti vissinkään hakun. Mutta sellainen pystyy ajelemaan nyt Nassissa. Nassissa virtuaalikoneita. Mikä meillä pikkasen rajoittaa, niin meidän muistimäärä. Elikkä meillä kun on pari kappaletta virtuaalikoneita ajossa. Niin toi muistin käyttö on aika lahjakasta. Nyt meiltä tipahti ensimmäinen virtuaalikone pois. Ja sit voidaan tuottaa toinen virtuaalikone pois. Eri asia, mitä minä noilla teen. En todennäköisesti yhtään mitään. Mutta lapsella pitää olla leluja ja leikkiminen on ihan hauskaa.